ollaan geoveljet ja tänään me piilotetaan geokätkö Eliakselle ja Niilolle. Ja jos se löytää alle 2,5 tuntia. me juodaan oman tekemät shotit. Jos niillä menee yli 2,5. ne juo. Me piilotetaan niitten kätkö. Nähdään kun me tehdään se. Meillä on tämmönen lasipurkki, missä meidän geokätkö on. Eli sit meillä tulee kaikki tämmösiä erilaisia välikätköjä, mitä noitten väskiä pitää etsiä. Tonne meidän kätköön heitetään tommonen Elias Louhelaisen kiitoskortti. Tomaatit, tosiaan pari lakua tossa. Tässä samalla me tehdään, tähän tuli montakin, mutta ennen sitä kommentoi alas, miten sun päivä on mennyt. Lähteitä montakin. On tosi pöllöä tossa puhutaan. Kenen pöllö? Kenen pöllö? Kommentoi alas, kenen pöllö tää on. Me jäädään nyt tähän tekemään näitä toisia välivaiheita, niin nähdään vaikka kun me käydään piilottaa eka sellainen. No niin, olemme nyt menossa piilottamaan ensimmäistä kätköä. Nähdään siellä. Me ollaan täällä ekalla spotilla nyt, mihin me oon... Minä jää. Monta hyvää lopputulosta näyttää. Tunne. Mä ajattelin piilottaa se kätköönkin tonne. Heitetään sua toi ihan niinku pian. Ei kun loukki ei kyllä heilu. Ei todellakaan heitä. Sen pitää kiivetä tai uida. Kuka meistä lähtee taiteilemaan sen sit solmii sen tohon? Ei muuten repessä oo meitsi. Et joku kivi jäty sanoa, että tuota jää. Ajattelin rikkoa tuolla toi jää. Voidaan viedä se pyörä takas tonne ja sit sanoa, että vasara löytyy vähän. Yritä saa mahdollisimman pitkälle se reikä. Joo. Meneekö se pyörä ajalle? Joo. Eikö se riitä? Se on ihan hyvä. Mitä ihmettä ne jätkää? Heitä se pyörä vaan apuvälineeksi tonne jonnekin. Sekin jää tähän. Se on harmi. Me nyt rakennetaan tätä avainta. Sitten laitetaan tonne puuhun. Joo. Se on siellä. Me tultiin tänne Eliakselle piilottamaan kätköä. Mä laitan se tonne roskaratokseen tänne ylös. No, mennään eteenpäin. Moikka chatti. Me käytiin just kirjoittaa logikirjan sivuihin ihan sairas vihje meidän omaan geokätkeen. Jatkaa sitä. Meidän rooli rupeaa olemaan pikkuhiljaa valmiset. Eikä me ruveta siirtyä siihen, kun väskit etsii tän Selitä videolla, mitä tapahtuu. Joo, no niin. Me mennään nyt Tokmannille. Meillä on annettu vihje. Meidän pitää tietää tämän tuotteen hinta. Ja se on meidän eka vihje. Nähdään Tokmannille. No niin, me ollaan Tokmannille. Gluteenittomalle osastolle. Hinta on 359. Se pitäisi muuttaa koordinaateiksi. Lähteekö menee? Tulis kyllä irttarit alennuksessa. Niillä edes on taas täällä kaupassa. Pitäis olla geokätkössä. Kertaa 3. Okei, onks tää meidän seuraava vihje? Nyt meillä on koordinaatit. Nyt me halutaan vaan ostaa limonia vastaan. Ja saatiin koordinaatit siitä hinnasta pitää laskea laskutoimituksia. Siitä tuli meille koordinaatit nyt. Ja ekaan kohteeseen sinne on jää noin 7 minuuttia. Noniin, saatiin meidän eka vihje. Me ollaan nyt menossa matkalle Lemmenlaaksoon. Sinne oli heitetty meille vihje, niin lähdetään painaa sinne päin. Joo, no meillä käy semmonen homma, että mulla on vähän mapsipätsiä mun puhelimessa. Pätkä just hyvän kohtaan etsii ohi. Meillä tuli tässä niin
3,5 kilsaa tuli lisää matkaa. Oletteko te lukenut jo, mikä se seuraava osio on? Koordinaatit vievät paikkaan, kun tutki joka sivu alusta loppuun. Ei, ollaanko tää se mikä me ollaan ite piilotettu? Joo, palataan Lemmenlaaksossa. Laita mun mapsi! Mapsi Venäjää! Noniin, eli nyt me mennään sinne meidän vanhalle omalle kätkölle, me itse piilotettiin tänne, joten nyt me ollaan kiinni, niin tuossa. Onks tää Suomen sairaankelvitty? Mä en tää ehkä ihan sairaan on. Koordinaatit vievät paikkaan tuttuun. Tutki joka sivu alusta loppuun. Joka sivu, täällä on sivuja. Mä sanon, siellä on jollain sivun lukee jotain hieman koordinaatteja. Tässä on meille jotain. Täytäs sanat. Ota, mä otan Mitä Venäjää? Tuossa on piip. Piip, kerro, hei. Rakastaksä piip? rakas. Onks tää jostain biisistä? Mistä tää on? Mulla ei mitään hajuu. Onks tää magneetti? Hei, oot. Mulla ei mitään hajuu, mikä toi niinku on. Onks tää jostain biisistä vai? Raija. Googlaa. Se on kielen päällä. Eri tuo käärme tähän. Tiedättekö, kun täällä on pönttö tää ees, niin sitten ette saa sitä autoa. Laitetaan tähän flashback siitä, kun pönttöä ei ole. Laittaa muuten ihan semipäälle, jos se on tää pönttö. Siis, jos se on tää pönttö. Ei se voi olla tää pönttö. Totta kai se on tää. No teille. Mä en... Onks se oikeesti se? Tuotteko piilottanut nää kätköt meille? Me saatiin nyt vihje, että tää on Eliaksen, tai viittaa Eliaksen. Ja seuraava osio on 3, ja siinä lukee, missä asuu mihin logikirja viekään. Ollaan nyt saavuttu tänne määränpäähän, koetaan etsiä tänne jotain. Sieltä löytyy koordinaatit seuraavaan paikkaan. Kohan. Eikä nyt se ei... Kun meidän pitää tehdä nyt haasteet, niin saadaan No, niin. Siellä on kuvavihje. Ei, olkaa 15 minuuttia autossa tekemättä mitään. Kuvatkaa koko setti toisen puhelimesta toimeen. Mitä ihmettä nää on nää haasteet? Elias! No en mä tiedä. Siellä on joku linnunpesä, jonka jolta sä vedit just pohjaa. No niin. Niin, geokätköilyvideo. Saadaanko mä kysyä täältä, mitä mieltä olette geokätköilystä? No, Okei, ketä meillä on täällä tänään? Asin, Aisa. Mitä mieltä olette geokätköilystä? Se on mun lempikanava. Me käytiin kysyä ihmisiltä, mitä mieltä ne on geokätköilystä, niin me saatiin nyt vihje. Vihje näytti kuvaa tähän roskapönttöhommeliin. Löyty. Tää pitäisi olla nyt Ota niinku 3 koordinaattia. Tässä on 3 koordinaattia. Miten me pitäisi tietää mikä on oikea? Mitä vaan kattoo mapsista sanoa, mitkä näyttää järkevimmältä. Okei, no niin, me saatiin pienen saaren jälkeen. Lähdetään Vanhankylän niemeen. Joo. Joo. We are now at Vanhankylän niemi. Oh my days. Oh my days. Oh my god. Laittakaa tykkäystä peukkuu, tilatkaa kanavaa. Laitetaan puu. Tuonne diatus. Ainakin toivottavasti. Koska se jossain... Ei, tuolla on joku narupätkä. Kato. Tääkö hemmo beissi? Mitä siellä oli? What? Ei, mutta onko se tippunut tonne? Pitäis mä avata toi? Siis onks tää nyt joku? Tässä on avain. Nyt tää on sinne koordinaateille seuraaville. Okei, otetaan se mukaan. Siis me onnistuttiin kadottaa se osa 2 lappu. Tuolla tien päässä ehkä nurmikolla. Kato. Okei. Tähän ehkä Niilo pudotti sen. Siinä, no way. No! Löytyi onneksi. Onneksi me tehtiin nyt, koska mä en saa tuoda takaisin. Lähdetään seuraavalle osiolle. Kyllä, mutta ensin pitää selvittää, että mitkä niistä 3 koordinaatissa on taas oikeat. Tuossa lapussa on taas 3. Okei, tässä on 3 koordinaattia. Mennään sitten vaikka sinne. Tossa on meidän reitti. Se on Tuusulajärvi, se on Tuusulajärven toisella puolella. Mennään sinne. Näin siellä. Okei, eli meillä on nyt
puoli tuntia aikaa ja meidän pitäisi löytää tää kätkö nyt täältä. Mitä me tehdään? Me ei tehdä mitään. Me ollaan 15 minuuttia paikoillaan, koska me saadaan sitten vihje, semmonen hieno kuva ja vihje sinne, että missä se on. Niin sitten meillä on 15 minuuttia aikaa etsiä vihjeen kanssa kätköä. Me tehdään nyt se. Okei, 15 minuuttia meni. Se oli tosi mukavaa, rentouttavaa. Istuttiin 15 minuuttia paikalla ja tehty mitään. Saadaan nyt vihje. Ja Niilo ottaa navigaattori esiin ja mulla on tässä avain. Joo, se on täällä päin. Mutta tuolla alhaalla. Tuolla on tällainen kallio. No, katsoitteko te ne vihjeet jo? No tossa on ainakin yksi vihje. Tästä ei saa niinku tain päivällä. Hei, Äijä. tässä on just toi koivu. No, et se on Se tossa. roikkuu siinä. Sitä meitä en löytänyt. Roikkuuko se sieltä? Tossa. Siinä se roikkuu. Sä saat tämän paikan, mä mekin. Kato, Onko tuli veden? miten mä saan tän täältä? No mä avaan tän avaimen. Tää on kylmä. Soitko siitä sen narun irrallisuuden? Mä en muuten saa, tää naru pitää tää kiinni. Tässä on jairasti jotain teippiä päällä. No ei, miten tää pitäis avata? Mitäs siitä? Se olisi kyllä sahattu jollain avaimen. Saanko minä jotenkin työtettyä? No en saa, se on tuolla. Jos tästä jää kiinni, niin Ärsyttää. ei tää auta. Meillä on joku pari minuuttia ehkä. Tätä ei saa auki. Leikkaa nyt sitä. Ota nyt se Sä avain. saat sen Ota pois avain sillä, että sä leikkaa. katsot. Ota avain leikkaa. Venäjä. Ei ihan. Missä avain? Tossa. Missä se avain? Tossa. Saatko sä? Koten raaputtaa vielä siitä. Kun sahat sillä lailla. Saa sahattua. Mitä Venäjää? Ei tästä tuu mitään. Tosi kiva. Me ei luovututa. Käsi jäätyy ihan Venäjästä. Tuo on niin kylmä. Mä saan tän solmun. Mä sain sen legit. Noniin. Go. No Yes. way. Noin. Täällä on valoa, täällä on tomaatti. Mikä tää on? 3 päivää. Mä pudotin jotain. Täällä on meitsin ylppärikuva. Kiitos kortti. Joo, haluatteko te tiedä mitä teidän kävi? No. Aikaahan teillä oli 2,5 tuntia. Joo. Aikaa haasteen suorittamiseen teillä meni 2 tuntia ja 35 minuuttia. Ei mennyt. Ei, siis toi oli niin tyhmä, kun ei se saanut sitä Venäjän narua auki. Oliko hyvä kätkö? Ihan Tosi hyvä. kätkö. Mulle tulee flashback. Siis mä saan legit oksennusrefleksin tästä ajusta. Siis täällä on nyt niinku tomaattia, ketsuppia, jotain BBQ-soossia. No niin, täällä on sisältönä perunamuusia, lohipiltti, oysteri, mikä onkaan joku soossi, ketsuppi, maito, muun täytyy tiiviste, kalanmaksa, viinietikka. Tässä on tomaattimehu, Pepsi Max tiivistettä, maitoa, ketsuppia ja viiniä. Kommentoikaa alas, että kumman joista mieluummin. No niin, hei, kippisä kulaus. Cheers. Joit sä sen? Tää on ihan hirveä. Mulle riittää, että se kohti yksi huikkaa. Yksi huikkaa. Ja se mä lupaan se oksentaa. Mä lupaan se oksentaa. Hetkiä jatkan kerran. Pysykää kerran. Ei ollut hyvä. Ei. Okei, oota, Syö. oota. En mä nyt sitä syö. No. Oota. Me ollaan Peks ja me ollaan tänään vierailemassa Geoveljen videolla.